No niin, hyviä iltoja. Pitkästä aikaa pelataan tämä peli. Mä oon koettanut vähän, mulla tuli usein mieli pelata tätä, mutta... Mä oon koettanut vähän vähentää. Yritän päästä irti. Ei vaan siis niinku... Kuitenkin ettei ihan niin usein tuossa pelattu, mutta nyt on kyllä pieni hetki mennyt. Viimeksi vissi joulukuussa pelattiin tätä. Oli jotain talvihaasta, missä piti pelata joku retkun arvostelun peli. Mä luulen, että silloin oli viimeksi. Ja sitä ennen oli just marraskuussa pelattu muuten vaan, mutta nyt on kyllä pieni tauko, yli puolen vuoden tauko ollut kuitenkin, nyt kyllä nyt saa Little Nemo pelaa pitkästä aikaa. Mä halusin jotain tänään pelata, vaikka mä menisin Mario Makerit tässä ensin, mutta ei jotenkin tehnyt mieli. Mä halusin jotain super chillia, vaikka no Mario Makerkin on sitä, mutta mulla olisi se yksi. No joo, mä ajattelin mulle Cartmanin kentässä pelaamatta. Ei oo mikään pakko sitä olisi pelaa, mutta en mä nyt kaipaa mitään semmoista. Enkä mä ajattelin mitään isekään kiskossa. Mä olin Little Nemo on just niinku täydellinen tähän tilanteeseen. Plus tässä on se, että mä ensin pitää niinku vapaapäivä. Mä niin Mario Makerin vapaapäivä. Vapaapäivä. Kuulostaa niinku tai työtä, että ei, mutta siis lähinnä tarkoita, että olisi vaan nukkunut kerrankin. Mutta kun loppuviikko mä en kerkeä striimailla, niin mä halusin nyt torstaille pistää jonkun setin, kun siitä tulee taas niin pitkä tauko muuta. Mut joo, Little Nemo. Tää on aina varma valinta. Tää on aina hyvä peli. Mitäks toi story uusi? Mä en yhtään katsonut sitä äsken, kun hypättelin kaikkein turhaan. Kun ei tiedä mitä tässä pelissä oikeesti tapahtuu. New York! Ai vitsi, no. Hyvä. Hiää se tuuti. Meitin Nemo. Sieltä laskeutuu. Hi Nemo. I've come to invite you to Slumberland. What? What? The princess has chosen you to be her playmate. Wow, really? But if she's a princess, then she must be a girl. Right. I never played with girls before. She's not just a girl, she's a princess. I bet she's still a girl. Oh, tää näitten ajatusten vaihto tässä. Well, anyway, she asked me to give you this present. A present? Really? What is it? Candy. Oh, I like candy. Anybody smart enough to give me candy can't be all bad. Piste. Even if she's a girl, well, I guess I can go as long as I don't have to kiss her. Ja siinä lähti. Oi vitsi, Little Nemo, millainen peli tää oikein on?
Oi vitsi. Start. Let's go. Mushroom Forest. Flip. Hey, little boy, what are you doing here? This place is too dangerous for little boys. If you've got your mind set on staying here, I should tell you a secret. Many of the creatures here will give you a ride if you feed them candy. You can ride for as long as you like. Press select to stop. Also, many doors are locked. You will need to collect a different key for each lock in order to get through. By the way, my name is Flip. Yes. Ai vitsi, Little Nemos. Tässä on taas se. Mä oon pelannut tän niin monta kertaa, mä kerron aina samat asiat tästä pelistä, mut ei se mitään. Mä yritän oikein miettiä, että ton mä oon kertonut ainakin 5 kertaa. Tai ei se mitään. Tää on ehkä enemmän tämmönen just, kun ei siis, tää on tämmönen peli, mihin ei tarvi pistää ajatustakaan, niin voi höpötellä ihan kaikkea muuta kuin viite peliin liittyvä. Tosi ei mulla mitään muuta höpötettävää kuin peliin liittyvä, mutta kuitenkin näin niin periaatteessa. Oi vitsi. Jos nyt kerätään taas kaikki touhut, mitä keksitäänkään kerätä. Saa laset lisärit ja mitä näitä nyt on. Oho, otettiin ohitti. Pikku rokolta. Siitä avain. Sitten mennään vasemmalle. Siellä on secret. Oi vitsi. Pikku Nemo kaivaa tunneliin. Voi voi. Se tietysti tulee about tunnin päästä. Uusi haastekin. Enää siis todellakaan tekemään sen tänään just tarkoitus olla tämmönen chillin. Mut jos niinku siihen asti viivyttelis, venyttelis, saatais tietää mikä se on. Mä en todennäköisesti, tai mä en kerkä huomioon striimailee tai tekee haastetta. Niin vois tsekkaa mikä se on, jos se olisi joku tarpeeksi kasuaalinen. En mä tiedä, ei kyllä olla vääntä millään tänään. Ei lähde tänään. Kattois jos viikonloppu. Sunnuntai. Lähdetään siis, mä en pahoita, että mä en striimaa, mutta siis syy siihen tosiaan on, kun lähdetään vähän mökkeilemään huomenna. Ollaan pari päivää yhden kaverin mökillä ja. Siinä se viikonlopuksi vierähtääkin, ei tuu striimeikään eikä haasi striimeen. Sunnuntain sitten takas kotiin, mutta sekin olisi periaatteessa Mario Party päivä, mutta sit periaatteessa jos on jotain kivoja haasteita, niin vois niinkin tehdä. Riippuu vähän ja mitä haasteet tulee. Ehkä Mario Party sunnuntai tai kestä vaan leppopäivä. I have to call you. Jäi alkuvälissä, mutta se oli jotain, mikä sinua vaivaa, Nemo. Flower Garden. Hi Nemo, this is the Magic Flower Garden. You know, my friend Oompi wants to meet you. He lives under the water. Käydäs moikka Oompi. Musta mä ikinkään moikkaista, nyt käydään moikka. Musta on myös, mä ajattelin joka kerta, mä ikinkään moikkaista, vaikka kuitenkin moikkaista joka kerta. Käydään moikka. Tai sit ei. Tää on tosiaan. Opettaa heti tässä alussa, että veden alle voi sukeltaa. Yleensä videopelejä, kun näkee tämmösen kohan, niin olettaa. Tietenkin tietenkin alas voi mennä, mutta alkutyyppi sanoo, että hei, käypä siellä alhaalla. Sitä kertoo ihan turhan läpää, mutta toi veteen sukeltaminen palaa sitten myöhemmin kuvioihin. Hi Nemo, you're going to need the lizard's help to get through this next area. Look in the trees for him. Ei etitä. Ei mennä. Ei tarvita lisko. Ei me sitä. Ei me haluta liskon apua. Me riittää tää Donkey Kong.
Vitsi, tässä näissä hämäkeissä mä en yhtään muistanut, että ne niinku lähtee irti noissa seiteissä, kun mä en lyönyt tuohon seittiin niinku tyyliin. No, kyllä mä pienenä ne on varmaan rikkonut, mutta mä en todellakaan muistanut. Katsotaan, kun Digis pelasi sitä hetki sitten, niin se sitten löytämässä seittiin. Mä olin ihan ihmeessä, että mitä vittua, noi lähtee irti. Ei ollut mitään muistikuvaa. Ei ollut mitään muistikuvaa, että ne tekee tommosen tempun. Tänne olisi pitänyt Lizardina voi tulla sen ompin mukaan. Hei, siinä on kelluva kelmi. Kelluvan kelmin perkele. Tälläkin kun... Joo, noinkin lähtee. Ei siis... Voit mä oon vahingossa niin kuin tehnytkin niin niinku... omissakin striimeissä, mutta en mä muista. Sitä ei oikein tullut huomioon ollenkaan. Jotenkin siinä näki sen, kun toinen pelaa, niin... Oli semmoinen, että what? Mitä vittua? Taikka no aika harvoin tulee kyllä ammuttukaan tällä. Yleensä just apina lyö kuoliaksi ja menee ohitte ja jatkaa matkaa. Ja sitten tänne ylös tulee ampparilla, niin harvemmin niitä tulee ammuttua. Mutta kuitenkin se oli ihan hauska. Hauska ylläri. Hetki. Äläs kolisi siellä. Oi vitsi. Kaveri pisti kuvan huomista grillattavista, herra jestas. Siinä on 6 kiloa. Kilo miehen. Ai vitsi. Iso kasa lihaa. Voi perkele. Se on taas oikein innostunut. Onkin grillattavia, hänellä on vähän paha tapa siihen, mutta en valita. Mennään tää oikein, mä usein on tän tasottunut kuolema ja demonstroinut speedrun stretchin, mutta mennään tuon loppuun asti. Ehkä juostin toi käytö, mikä äsken juosti. Jos olisi kuolle, niin heittää tänne kanssa ja ei tarvi juosta jopa tuota, mitä, 10 sekuntia. Nää oli pienen toki tosi kuumut, tänkin mä käydän joka ikinen kerta, että noi, nää kalat olikin tosi kuumottavia pienen. Ja näin. Jee. Mones kun on kerta, kun mä pelaan liitelleen mun streamis. Aika mones kyllä. Tää on mun toka streampeli ikinä. Silloin kun tuli ensimmäinen kerta. Sit mä oon silloin tällöin pelannut sen aika usein. Ja sit muutaman kerran mä oon pelannut useamman kerran putkeen se. En tiedä, oltaisiko kaksi numeroisissa määrissä. En tiedä yhtä. Voi hyvin olla. En yhtä ihmettelisi kyllä. Kuitenkin 2016 vuotta, 3 vuotta. 3 vuotta striimattu, yli 3 vuotta, niin... Jos sinun... Miettii, jos mä annan ainakin, siellä on 2 kertaa vetonissa. 2 kertaa putkea, siinä on 4 jo. Helposti ollaan yli 10. Helposti. Kaksi kertaa tuli viime vuonnakin tossa. Just niinku talvihaasteiden aikaan tuli. Just kun piti pelata retkuarvostamaan peliä. Sit sitä mä ennen mä olin marraskuussa pelannut, niin siinkin on 2 jo. Ja joo, eiköhän me olla 3. Ei 3 numerossa, tää on 2 numerossa määrässä pelikerroissa. Uskaltaisin veikata näin. Toikin lisäri takia, minkä mä aina kerran, että en tiedä miten sen saa. Mulla on joku ihme muistikuva lapsuudesta, että mä olisin saanut sen, että mä epäilin, että mä oon nähnyt unta. Mä epäilin, että se ei tapahtunut, mä epäilin, että mä oon nähnyt unta.
miettinyt, miten se saa. Fin big bossi, moro moro, moro, mitäs kuuluu tässä bossille? Niin, mä aika varma, että mä oon nähnyt unta ton lisärin saamista. Mut silti mulla on jotenkin tosi elävä mielikuva, että mä olisin sen saanut, mut en mä ainakaan keksinyt myöhemmin, miten sais. Lähes 100% varmasti mä oon nähnyt unta ja muistan sen vaan niinku totena. Tää oli kans pienen kuuntava kohta. Osataan sen takia, että piikithän tietenkin on niistä kilkossa Capcom peli ja muutenkin NES-peli, mutta Capcom peli varsinkin. Oi vittu! Niin. Pienen oli kuitenkin ohjannut vähän semmosia, että niitä saa oikeet niinku painaa. Nyt on puhdistettu ja hyvä ohje, mutta niinku pienenä ne oli semmosia niinku niin puhki kulutettu, eikä niitä ikinä mitään puhdistettu, niin alaspäin painaminen oli aikaa riskialtista touhua. Et tossa niinku hengisselyminen oli välillä jopa ihan tuuris kiinni. Ja junakenttä muutenkin, tää on semmonen, mikä kaikki muistaa, että ei vittu toi junakenttä. Mä epäilen, että se on osittain just ton takia, tossa samasta syystä, mikä mulki. Et just toi piikkikohtaus. Koska tässä kuitenkin myös aina kun kuolee jotakin ihan ketään alkuun, niin se tuntuu tosi vaikeeta pitkät sen takia, vaikka etä se on. Mut just toi instakill piikki plus sen ajan ohjaameininki, niin ai jättä. Hyvä kuuluu, tässä ajattelin, jos jatkais taas Hellblade Senua Sacrifice peliä tässä tänään jossain, oi nais. Itse pitäis kyllä itekin se tosiaan, ollaan puhuttu ennenkin tästä, mutta pitäis kyllä pelata se, kyllä löytyy kerran Humble Bundle sitelkin, niin kiinnostaisi peli. Tosi mä ajattelin, mä oottelen ehkä lokakuun, kun siinä on vähän sellaisia kauhuelementtejä, niin se voisi olla sellainen lokakuun peli. Niin kuin striimin kannalta ainakin. Hey Nemo, if you can share your candy with the hermit crab's tail, take you where you want to go. Pam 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 parram pam pam. Pam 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 parram pam pam. Pappa, hetki. Ram pam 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 pam. Ram pam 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 pam. Hyvä. Hermit krabbi. Eli ehti itse pelaa parin kertaa läpi, niin jos mennä lokakuussa riimissä. Kyllä mä luulen, että se voisi. Kun mä yleensä tykkäsin silloin lokakuussa, mulla on yleensä ollut semmoinen, että mä oon yrittänyt vähän kauhuteemaista pelata pelejä. Mutta mä en oikein tykkää kauhupelejä, mä en jotenkin jaksa pelaa, niin mä kyllästyn niihin tosi äkkiä. Mutta toi ei kuitenkaan varsinkin kauhupeli, vaan se vaikuttaa just, että siinä on siis tarina. Mutta siinä on kuitenkin semmoisia elementtejä, mitkä yhdistetään sen kauhupeleihin. Niin. Sen takia kiinnostaa pelata se. Mut niinku, niin. Mä aloin selittää periaatteessa kahteen eri asiaa. Normaalissa lokakuussa mä usein pelaan. Alan pelata kauhupelejä, mutta sit mä kyllästyn niin alan pelaa jotain semmosia läppä pelejä, missä on vähän kauhuteemaa. Niinku Dracula mä oon pelannut joka kolmena vuoden putkeen. Se ei todellakaan mikä kauhupeli on, mutta siinä on Dracula. Joten se lasketaan kauhupeliksi. Outlast 1 ja 2 streamissä ei. En mä semmosia oikeita kauhupelejä. Ei mua kiinnosta. Mä kyllästyn niin tosi äkki. Voin testaa niitä niinku kerran streamin, mutta en mä jaksa kuitenkaan pelaa loppuun nyt. Viime vuonna mä aloin Castlevania-projektin kanssa siinä. Pelasin 1, 2, 3, 4 ja sitten myöhemmin pelasin, tää oli jo vähän sen jälkeen, mutta kuitenkin silloin pelasin putkeen 1, 2, 3, 4, mutta sitten myöhemmin ton Rondon ja Rebirthin. No oliks joku vielä? En oo varma. Pitäis pelata nuo Outlast-pelit kyllä jossain vaiheessa, kun kerran löytyy, mutta niin ehdottomasti. Mä en nyt sitä ihmettelisi, jos se löytyisi mulki jostain Humble Bundlen kautta, jos joskus siellä on ollut, mutta itse vaan ei. Mä oon ennenkin puhunut kauppeleissa just se vähän, että
kyllästynyt siihen, kun siinä pitää yleensä vaan... Siinä on joku pieni huone tai alue, missä pitää jättää joku triggeri, mikä aukaisi se seuraava alue. Ja sit juostaan väliin pakoon tai piiloon jotain ja odotellaan ja... Ei jotenkin oo ikin toiminut mulla. Joo, mäkin vähän... Musta tuntuu, että ne on ollut joskus Humblessa. Ja mä epäilen, että ne löytyy muuten jostain sitä kautta. Äkkiä mä Steamin sen, vaikka voi olla, mä en oo redeemannu nyt Steamiin, mutta mä oon aika varma, että mun löytyy ne ostoon. Katsotaan se oikein Steam pirutta. Outlast. Outlast ainakin löytyy, niinku ykkönen. Ja siinä on yksi kaveri, joka pelaa peli Outlast, Win Big Boss. Ja mä epäätöin kakkonenkin, jos se on ollut Humblesen kylläkin jostain löytyy, en oo vaan. En oo vaan reipun. Rest Evil, no ne vois kyllä joskus. Niitäkään mä en oo ikin pelannut semmoinen kunnolla. No on semmoisia, mitä mä niinku voisin get behind. Tai no nelosen mä oon pelannut niinku itekseni joskus, sit mä tykkäsin. Mut niinku ne ei oo just semmosia, kun nykykauhupelit on just niinku toi, mitä mä äsken selitin. Resident Evil, se on enemmän semmonen puzzle-peli. Vaikka siinkin etitään just näitä triggerejä ja sitten edetään, mutta... Kyllä se on enemmän semmonen puzzle-meeninki, missä on zombeja mukaan. Niin se vois toimiikin. Ja sit toki nelonen, se on enemmän semmonen räiskintäpeli, mutta se on ihan kiva nelonen. Ressapeleillä löytyy jotain hyviä vinkkejäkin tarvittais, joo. Mä en tykkää vinkkeistä. Hehe, ei jutellut koiralla. Yllätetään koira takapäin. Lähti pois. Nemo, I think we're in your house. Joo, ne olis ehkä semmosia, mitä voisi joskus, mut ei mulla niinkään mitään tämmöstä hinkua. Mulla on Viille, Ressa ykkönen, ja sit mulla on toi... Mikäs tää on tää, se Siusa, onko se Zero? Se on ihan Zero, mun mielestä, joo. No, mä oon kakkonenkin olla siellä, mä en ihan varma. Ja nythän saa Viille, vaan siis Switchillehän tulee kans nää kaikki vanhat. Miks mä luovun samoin? No en mä sit tarvikaan sitä. Kyllä se, että se auttais. Haetaan se takas. Soma! Se menee vähän näin moderneihin. Eiks mee kans? Yks mikä tavallaan kiinnosti oli tää Visage. Mikä mä näin jotain kontenttia joskus, niin se vaikutti ihan siistiltä. Siis mulle niinku silleen... Hyvä kauhupeli kiinnostaa aina, jos semmonen tulee, mutta kun mulla on vähän se, että... Aiemmin syistä, että... Mun on vaikea innostua niistä hirveän usein. Lil Knight, no se on, sekin, joo, se olisi voisi olla jees. Hikin mä oon vähän nähnyt, mutta se on itse asiassa just semmonen peli, mitä mä oon nähnyt vähän, ja se kiinnostaa, mä en oo hirveästi kattonut tästä kontenttia. Se on semmonen, sekin mun löytyy kyllä Steamista. Tai ainakin Humblesta. Se voisi mennä, kun sekin on just enemmän semmonen... Niinku... Seikkailu, puzzle, platformer-meininki enemmän kuin et kauhupeli, koska kauhupeli... Siinä on niinku pelillisikin jotain sisältöä muutakin kuin jotkut jumpscaret ja... Ja muka pelottava tunnelma. Vaan siinä on niinku ihan... Pelilliski sisältö. Se olisi kyllä semmonen. Sama kuin siis, no sama tuli kuin Insight. Insight ei ole mitään kauhua, mutta just tulee se mieleen. Että siinkin on semmonen synkkä tunnelma ja sun muuta. Mut sit se on semmonen puzzle-tasoloikka meininki. No.
Luigi's Mansion 3 tietenkin kovinta kauhua, mutta se voisi olla se just. Mä en kyllä pannut aikaisemmin, mikä Luigi's Mansion, mutta kai se kolmonen pitäisi, kun tulee se vitsi. Sekin tulee itse lokakuussa julkaistaan. Ehkä mä pelaan vaan Kitrakula lokakuussa, ei mitään muuta. Joka päivä Kitrakula kuukauden ajan. Se on hyvä, se on perkelevä peli kyllä. Täytyy saakin kerran pelata siinä. Se on melkein perinne jo tässä kohta. Onko mun tonne mun avaimen? Ei, en kai. Kenä? No onko? Musta mä oon. No, selvi voit. Yksi on siellä ihan perällä. En kyllä tainnut. Kyllä tässä on kaikki. 5 on tässä, 7 tässä, missä sen tarvittiin. Selvinne kohta. Oka moro, mitä kuuluu? En tarvii kuolen kuumaa, joo, ymmärrän täysin. Oh, se lähti vauhdin. Täällä on ihan kieltämät aika lämmin. Lämpimät oltavat. Ei, mun pitää hakea ampparit, mä saan tuon. Nyh. Eikä ole kuuma, älkää nyt olko tollasia. On täällä vähän lämmin. Mun käppä onneksi ei tuu hirveen kuuma, tää on ihan niinku semmoitten mukava. Tää on sen verran suojastossa, että ei tuu niinku ihan hullun kummat, mutta... On se silti kieltävä aika lämmin. Ukku selitti tänään, että jossain lakikirjassa lukee, että asuntojen lämpötila ei saisi ikinä noista 30 asteen... Tai sitten oikeus saada alennusta vuokrasta. Joo! Toi on nyt pyörinyt ainakin. Mulla on itsekin tullut vastaan niinku... Jossain iltalehden otsikossa. Mä en edes lukenut sitä juttua, mutta... Toi on nyt pyörinyt kovin paljon. Ainakin niinku sosiaalisessa mediassa, mutta en sit tiedä. En sit tiedä, onko se nyt vaan joku iltalehden juttu vai onko se joku meemi vai onko se joku ennakkotapaus vai mikä se on. En lukenut juttu ja en kyllä aio hyväksi käyttäkään kyseistä juttua, koska jo vaikka pitäisikin totta. Kuitenkin tuttu vuokranta, niin ei kehtä. Mut silleen, miten perustelet se, että sais mukaan, onko kuulostaa niin tappeluaiheelta, joo. Ei siis. En tosiaan lukenut sitä juttua. Se jotenkin toi tuntuu, että toi on tyyliin just joku poikkeuksen poikkeus. Vanha laki mennyt kerran läpi joskus. En tiedä. En tiedä. Tiririririririri. Myyrä. Pistiäinen. Thank you.
vanha laki tosiaan, kun ajatellut, että ei ole mahdollista Suomessa nousta, niin kun, joo, nimenomaan. Että sitten niin kuin asunnossa tai vaikka niin kuin sen ajan ajustavalla. Aina meillä on tällainen meri... Ai no nyt, voi vitsi. Lähdetäänpä Kotkaan. Ookka majoittaa kaikki. Tää oli siis kutsu kaikille siellä. Kutsun kaikki Ookalle. Mä en tiedä, kerkä mä itse tulemaan, mut niinku mä kutsun kaikki sinne. Milloin nukkupaikka 4? Okei. Lähetään vaan, kalaa tulee hakemaan, mutta mut myös mukaan. Juu, kyllä. Meripäivä, tuo on kyllä semmonen ainut, minkä ysäätä kuulee Kotkan mainittavan meripäivän. Niinku, en tunne Kotkaa mistään muusta asiasta. Et ehkä ne pitäisi joskus kokea, mutta ei kyllä ehkä tänään vaan tuu vielä. Ehkä joskus. Saitais varoa töissä ihmisiä, kun niitä on liikaa joka puolella. Joo, aivan. Sama homma monella muulla. Jep, se ymmärrän täysin. Pari kaveri opiskeli kyllä Kotkassa. Mutta eipä tulikin käyty siellä katsomassa heitä. Tai toinen on Wunderman pikkuveli ja toinen on yksi toinen vanha luokkakaveri. Mistä muus Kotka tunnetaan? Kai nyt jotain muuta. Kun meripäivät. Vähän somerokin sen tää padin lisäksi mononeet. Hei, puistojen kaupunki, okei. Okay. Parisen tosi nättiä puistoa. Joo, okei. Okay. Mutta onko noin semmoinen, missä tunnetaan, onko noin semmoinen kotkalaista... Jos sä menet Kotkaan, kysyt kotkalaiset, missä on tunnettu, niin ne mainittelet on puisto, mutta veikkaan, että kukaan muu ei tiedä niistä kuin kotkalaiset. Niin ulkomaan silmiin joo, vähän niin kuin silleen just mietin, että mistä mä olisin ne voinut kuulla, tai siis kyllähän nyt, no joo, en tiedä. Ei mut siis juu, kyllä, onhan toikin. Voitas nyt. Mä kuolin. Apua. No onneksi lisää. Oho, potkasin ne siihen. Hups, no ei kaatunut, oliks minkä. Kunnon raket, kuolin Nintendo-pelissä. Potkasin, ai niin, ei tarvi hakea vain tänään uudestaan. Potkasin ne siihen. Perkeleen sammakko, puske päälle.
Huh, mä olin varma, että se koskee mun tossa. Hyvä. Tässä on normaalisti pari apinaa, mutta kun tarpeeksi vielä ruudun, ne ei spawnaa ollenkaan. Sinne se näkyy, kun yksi spawnas kelas, mutta halusin tuon helan vaan se, että se ammattiin turvallisesti. Yritin varmistaa, että siinä on ne kelluvat kielmät ruudussa. Haikin mä tuon avoin tuota vasemmat, mä en muista. 4 avaimet mulla on, oo, kyllä, oi, siellä oli 2, tietenkin siellä oli 2. Mut, kyllä mä sen taisin hakea, että mä varmistan vielä, voi ei. Ai, no just siihen spawnat, just noin. Kyllä mä tää hain. Kyllä mä se hain. Hyvä. Tulit siihen reunalle. Menpäs pois. Pistiä, no niin kiitos. Ram pam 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 pa para hatas lisärette tu game overi. Tääkin lisäädä, vaikka on jo maksa lisäärit, mutta varmuuden vuoksi. Vitsi huomenna, kun... ei kun yli huomenna. Tuli vaan mieleen, kun itse tosiaan tonne mökille menossa. Kaverin mökille, niin... Läpäällä meinattiin osallistua semmoseen saunapäivään. Ei siis oikeesti osallistua, mutta samalla päivänä on semmonen saunapäivä, että saa ilmoittaa jonkun oman saunansa tai jonkun julkisen saunan tai jonkun vastaava johonkin nettiin. Tai joku yle juttu vissi. Ja sitten niinku se on... Sinne saa vapaasti tulla, jos sen ilmoittaa sinne. Meinattiin läpällä pistää se meidän oma sauna juttu sinne, niin... Ei laittu, ei kehtänyt. Ajattelin, että suojellaan muita ihmisiä. Joo, se on joku... Voisi vaikka katsoa, jos mä löydän linkin siihen. Kaverista linkkaille. Tuo tarjonta on nähty niin monta kertaa, että... Mä voin tällä väliin etsiä sen linkin. Random on saanut, no ei! Mä lähden, jos meinattiin, että... Meillä on siellä semmonen kunnon äijä meno mökkeellään siellä olla alas ja kuunnellaan jotain erittäin joo jotain kunnon natsimusiikkia ja toivotaan nimestä tervetulleeksi, niin se olisi aikamoinen kokemus. Missä se linkki on? Pieni hetki. Tuolla. Saunapäivä yllepistettiin, joo. Erä oli kans mökkäli tässä viime viikonloppu, kun ne piti siellä CTR. Voi vitsi, itse asiassa. Mä en ole varmaan, onko se nyt tuolla. Meidänkin pitää nimenomaan mökillä CTR-turnaus. Koska tää nyt liittyy tarinakin jopa. En mä tiedä, onko se varmasti tarinaa, kun on lähinnä semmonen tapahtuma. Joskus, kauan sitten olimme kaverin mökillä. Kaverin, joka piirsi tämän Keke-taideteoksen aikoinaan, niin saman ihmisen mökillä. Olimme siellä aikoinaan ja pelasin myös CTR ja herra Wunderman. Hän ei oikein tykkää sitä pelistä, hän ei oikein ole osa pelaa sitä. Ja muutenkin pelon vähemmän. Hänestä on legendaarinen. Hänestä on sellainen klassinen kuva, mitä me aina... Mikä meillä on usein, millä me naureskellaan usein, missä hän on polvillaan maassa huutamassa
CTR-pelin jälkeen. Ja todettiin, että siitä on hetken joku 11 vuotta, kun se tapahtui. Ja nyt kun tuli tämä remake, niin me ajateltiin, me otetaan siitä kyseisestä turnauksesta HD-versio siitä samasta kuvasta. Eka toki pitää oikeasti pelata CTR, sen pitää oikeasti hävitä se CTR, mikä tuskin on ongelma. Mutta saadaan siitäkin HD remaster, kun Wundermaa on polvillaan maassa huutamassa. Mutta joo, kyllä. Tuli vaan mieleen mökistä ja CTRistä. Mitäs erään turnaukset? Onko tää mitä somerolaisia sauna? Mä en sit tsekan. Katotaas. Joo, kartta. Somero. On siellä yksi myötätuuli. Järjestää myötätuuli Bed and Breakfast. Oppipausa. Auki 10-19, hinta 3 euroa. Naisilla aika mieleen omat saunat ja vuorot. Lautilla mahtuu 10, innokilmoita ei tarvita, asu vapaa. Saunoille juoma talon puolesta, oho. Se niinku kaveri voitti, mikä on nakuttanut pienestä hulluna. Ai itseä vitsi. Oliko se Orkis CTR vai remasteri? Katsotaas, onks tässä lähimaatsos mitään muita. Somero on tosiaan tossa. Hei tuolla. Ai Koskelo. Koskelo oli, se ei oo hirveen kauka. Koskelon parikin saunaa. Salos ois Tupurinmaja. Salon, järjestää Salon Vilpas. Okei. Juomat talon puolesta vettä, no niinpä. Remaster, okei, joo. Minä en juo mitään limsaa. Terve Shagaru, mitäs kuuluu? Siis jos sit se onkin kunnon juoma, niin mä osallistun monta kertaa tuon 3 euron. Herra jeestas. Mut todennäköisesti se on kuin vesi justiinsa. Salos on Tommi ja Jenni tarjoaa saunan kanssa. Jossain Lehmijärven tiellä mökillä. Kyllä, kyllä. Tarjolla on virvokkeita. Perniössä olisi joku. Se on vähän kauan. Sauna Plankko. Onkohan tuolla Kemiössä yhtään? Poroketen mökki on siellä. No vissiin mökillä, niin katsotaan Kemiö. En mä tiedä. Tuli vaan mieleen, eikä ne ole itse keksinyt laittaa mitään sinne. Niin. Se olisi aika ylläri. Ei sentään. Ei sentään. Itse on tällä hetkellä Olvin kaneslimoa, Sour Apple at Yuzu. Joo, mä lopetan saunoa, että niin tähän kohta. Mä voisin vettää koko päivä vaikka. Pisa chattia, koska kunnon näkyviin. Noni, ja mikki tänne, näin. Kaneslimu. En oo maistanutkaan. Syömikön aikaan sitten Castle Crasheria pelaamaan. Oi vitsi, Castle Crashers. Se on hauska peli. Mutta joskus kassalla ollut. Kuten Kanes ainakin joskus oli aika suosittua nuorison keskuudessa. Ja siis se pullo näytti ainakin, mä en tiedä onko se samalla pullo kuin ennen, mutta se näytti ihan siis joltain tyylin kalja- tai siideritörkiltä. Ja aina niin pyörittelin sitten kassaa sitä. Et onko se jossain joku prosentin näkyvistä jotain, koska se näytti ihan jos se jotain lonkero siinä eri tölkeltä. Mut ei ollut. Kanes, change your suure. Oppista. Tiriririririri. Oh.
Opsin. Ikka kovis pingin on kyllä. Oho, mä katsoin ihan väärä suunta. Kuten chattiä lataan pyssyäni väärä suunta. Kuole sit noin. Sit tulee se pelin vaikea kenttä. On tässä yksi semmonenkin. Oho, perhana kelmi. Tähän vielä mennään seuraavalle kyydille. Oop, se liian ohivitsi, nyt mä voin käyttää tänne. Se pitää, niin että se on mahdollisimman korkea se kelluva kelmi, että se, koska jos sen liian matalle hyppää, niin ei bounceaa semmottia oikein. Nyt mä en pysty tekemään sen, pakko ottaa sammakko käyttöön. Ei se mitään, kiva mennä väliin sammakolki. Tää kenttä, joo. Lenttä. Voi olla, tulee kuolema. Tää on mennä aika tiukka kohta sammakolla. Tai sitten... ei. Lul. Menipäs se. Mitä L? Tää on semmonen, mitä mä oikeesti en koskaan niinku, siis... No nyt se hyppää niinku korkea hyppy. Mun väliin tekee tämmösiä pikkuhyppyjä vaan, mutta... Okei, paikallaan se hyppää aina tämmönen suora. Paitsi nyt. Mä en... Se pitää pohjois, okei. Niinku mä en oo ikinä ihan täysin tää ymmärtänyt. Mut yks niinku melko usein on toiminut, mä usein menen tän... Eli mä oon palikan vierä ja painaa palikkaa kohti. Ja hyppään, se on usein toiminut, mutta siitäkään mä en ole varma. Mä en ole ihan niinku tohon, tossa on joku magiikka, mitä mä en ole ikinä ihan täysin ymmärtänyt. Oho, mä hyppäsin aika, oho, kerkäs vielä, mä olin aika myöhäs tossa. Noin. No, mutta... Otas seuraava sykli. Oh! Toi syöksyyn. Haluan vaan ampua sut. Noniin. Nyt sitten. Saatana rausku. Lopeta. En lopeta koskaan. Vähän tuntuu siltä.
Kerkes. Oh, ei ollut tarpeeksi. Okei, nyt voi kuolema lähellä. Tehän tää vähän jännemmäksi. Okei, olisiko tässä? Ei. Olisiko siinä? Oli. Oho! Hups! Ehkä pitää ottaa peli alusta. Toinen kuolema pelissä. Alkuun vaan. Pari kuin pistiäinen siis. Vitsi, tässä menee kyllä hetki, että tulee uusi haaste. Mä ajattelin, että mä oottelen uuteen haasteeseen asti. Mutta tää peli kyllä ettei mennä lävitteinen sitä pitää. Tosin jos mä kokeilen vähän tässä vikasbossissa vaikka sitä pari kertaa sitä ilman viimiä tappaa, niin siinä saa kyllä aikaa kuluttu. En mä siis haastaa tekemään, mutta niinku ois niinku kiva katsoa mikä se tulee. Vaikka mä ei sille kun mä en saa kerkeä pelaamaan kuitenkaan huomennakaan, niin sille silleen mitään väliä, mutta kuitenkin. Kuitenkin. Kuolais mennään rotaa sinne bossille kanssa. Sekin on mahdollista, mutta en silleen ole kuitenkin sitä voittanut. Okei, sitten otetaan kellovakelmi tulee tähän näin about. Ja sitten noin. Nyt koitan tää rotan avulla voittaa tää. Mä en tiedä, onko tässä mahdollista. Mut kyllä ainakin näyttää, että tuota damagea siitä. mutta mä ikkä, että se on saman verran, kun et löys tuolla taikasauvalla sitä valtikalla sitä. Et se on ihan minimaalinen. Mä veikkaan, että se on sama määrä, koska tää kestää törkeen kauan. Törkeen kauan osumaan. Ja silläkin se kestää oikeesti monta kymmentä, jos yrittää sauvalla huitoista. Et mä epäilen, että se on mahdollista, mutta ihan helvetin vaikeeta. Niin, tänään piti vielä tauko näistä haasteista. Keksin oman, että tässä on. Ei vaan, mä yritän ennenkin striimissä. En oo onnistunut kertaakaan. Tässä on, kun se saa yhden chanssin vaan. Sitten ei saada hiirtä takas tänne näin. Se tekee taas kanssas ennäs haastasta vaikeeta. Thank you.
Okei, no, 3 hittiä vielä jäällä. Vittu. Okei, mä oon ahnen tosta typerästä. Oon pitänyt mennä karkuun jo aikoista. Ei oo yhtäkään hittiä yrittää tehdä. Koska se lima oli huonossa kohtaa ja tiesi, että ne lasarit osuu tossa. Joo, ei. Tossa ei, toskin ei saa vaan alkaa ahneeksi. Mut toi osuman määrä, mitä se vaatii, niin se on 10. En tiedä tarkkaa määrää, mutta paljon. Jos niinku täyteen ladattu tääkin, niin se on joku, olisiko ollut 16 täyteen ladattu tämmöstä. Ja tää lyönti. Mä joskus laskisin, mä en muista kuinka monta se vastaa. Olisiko ollut 4 tai 3 tämmöstä yksi lyönti. Yksi täyteen ladattu tämmönen. Aika paljon ladattu, joo. Niinku. Se on aika monta hittiä, kun se kestää. Ja siis mä laskin sen jotenkin silleen, että mä kokeilin tappaa eri vihollisia lyönnille ja sitten latinkilla. Ja laskin, että jos joku tyyppi vaati 2 latinkia vai 1 latinkia. Kuinka monta normi lyönti sen vaatii. Tämmöstä. Niin. Se on aina sit vaan 16 kertaa se sitten se määrä, kuinka monta kertaa se on. Mitään tarkkaa lukua on melkein mahdoton saada, eli tietenkin tai dataa lähde tutkimaan tästä, että miten ne toimii, mutta sitä en ole tehnyt sentään. Joo, tapetaan tähän legitistä nyt vaan. Mun piti tehdä huitoa, mutta mä jotenkin lähdin autopilotille vaan tappaa tätä niin kuin normaalisti. Vittu enää, kun aloitti jo näin. No vitsi, mun piti. Mä tiesin, että se kolmas osuis, mutta mun piti päästä tää latin kiertiin ennen sitä. Oli myös. Joo, siis tähän on siis superhelppo bossi, jos tekee tän pelata, mutta niin normaalisti kun nyt pelaa. Mä olin pari tyhmää hittiä joo, mutta mitä niinku oikeas vaikeeta se ei oo. Sen takia mä yritän tätä ilman latausta challengea yleensä tässä koettaakin, kun sitten riemon tätä. Jee. Yeah. Phoenix Ride New Duke. How can I ever thank you, Nemo? You saved me and my kingdom. Don't mention it. I was just keeping my promise to the prince. Chichi, kiitos Ouka. I know I'll make you prince of Slumberland. Really?
Absolutely. I bet Camille would be thrilled. Wouldn't you, sweetheart? Sanotaanko tuo Camillen etunimi muuta kuin tässä? Kyllä se varmaan sanoo, että... No siis kyllä aiemmin, kun se juttelee meille, silloin ainakin se näkyy, mutta... Ajattelin, että... Kyllä me niinku menään se, mutta sano kukaan Nemolle sitä. Sanotaanko se... Täytyy katsoa toi ihan alkuintro. Voita siellä sanotaan, mutta... Kuka... Nemo vai ajattelee, kuka hitsin Camille? Joo, kyllä siellä on dialogissa, kun se juttelee meille, niin... Silloin tietenkin näkyy aikaisemminkin. But what? Tää meni tarinaakin unohdin jo. Can't you stay? Well, I'd like to, but I promised my mother I'd wake up early every morning. Yes, it's important to keep your promises. Yeah, sure. Missasin lopun. Ei se mitään saa karu. Uusia chanceja tulee varmasti. Varmasti. Eikä, ehkä missasit lopun alun. Mutta et lopun loppua. Camille. Time your dream. Joo, niin. Camille on vähän tammattia, mutta ehkä saan tammille pusu. Ehkä. Toivotan näin. Jos oikein. Hah! Odota Nemo, älä mene! Äkkii pois. Minun silmäni. Joo, bännit tuli Twitchistä. Minun olemattomat lohikäärmissilmät. Oi vits. Nemo! Rise and shine, it's a beautiful morning. It's a beautiful day. Oho, se oli day eikä morning. Bium, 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 bium. Ja sitten katsotaan hymyssä sun ikkunasta. Päästiin pois sieltä. Camille luot. Miki! On se vaan aina kiva peli. Ei ole hyvä tämmönen super lyhyt chill streami, mutta kuitenkin pussasi kun eikin. Kyllä se antoi mulle pusun otsalla. Ne mun hikiselle otsalla antoi pikku pusu. Mun niin, tosiaan, kun loppuviikosta ei tuu striimiä sitten, kun huomenna mennään sinne mökille. Mutta kun se oli unimuksessa, toi on olemassa toi maailma silti siellä. Se pääsee sinne joka yö, kun hän nukkuu, niin hän pääsee tuonne maailmaan. Että se maailma on niinku totta, vaikka se onkin unta. Mut jos Nemo niinku sitten menee niinku koulussa kertomaan muille pojille, että hän sai pusun, niin mutta se oli unessa, niin kyllä sillä nauretaan, mutta niin kyllä se kävi silti oikeesti. Ne mun märät unet. Wet Dream Master, voi vitsi. Se voi se peli, minkä mä haluan pelata. Tosin Little Remo on jo olemassa. Tää oli jotain hömättävässä, niin en mä muista enää mitään. Presented by Capcom. The end. Sama teen, mikä on tossa... Magic Kingdomin lopussa. Ja olisiko Tales Spinningin lopussa toi sama teen? Mä en ihan varma.
Saattoi jopa ollakin. Oi voi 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 voi. 8 minuuttia tuli sun saaste. Mä vähän halusin siihen odottaa, mutta mitä me keksitään sillä väliin? Mennäänkö olla kerran rotalta voittamista? Ai ai, pieni hetki. Tää lunta. Yksi juttu. Mikä se sieltä tuli? Kenen? Y, K, K, N, V, U. Hetkinen. Joo. Monesti termis. Little Nemo voit pelata tässä välissä. Oh wait! Joo, pelataan vähän Little Nemoa. Tässä odotellessa. Mentiin nyt level selectillä vikan kenttään. Kotaisa rottautta uudestaan. Hashtag rotta, joo. Minä en ole rotta. En ole rotta. Enkä kirppuinen. Mutta silti häistä krotta, jep. Tosiaan vaan termiski. Katsotaas, ei varmaan kerätä ihan bossille ennen kuin toi haaste tulee, mutta ei se mitään. Testaan kerran sitä rottaa. Kävi miten kävi, niin se on sitten kaalit quits. Ehkä se voi tappaa sit selkä, mutta en tiedä. Haetas toi lisäri tuolta. Varmuuden vuoksi. Kapteeni Shushi, terve. Ai että hyvän mielen pelää pelata. Joo, terve vaan. Lapsuudessani Shushi oli äitini. Moro vaan. Moro vaan Susi, mitäs kuuluu? Mentiin äsken tosiaan lävitte, mutta tulin sit level selectin uudesta tänne vikan kenttään, ajattelin kohta tulee turnaamo haaste, niin pelaan aikaa, että nähdään mikä haaste se tulee. Toki tää toka vikkakenttä ei kyllä maistu, no siis tää on pelin vaikein kenttä, mutta on tääkin ihan kiva. Tääkään nyt ihan mahdoton kuitenkaan on. Ihan mukava tääkin. Kiva tees yksi vaikea kenttä pelissä. Mä en tiedä järkyttää mitkä. Joo, siis tää on paha kenttä kyllä. Toi oli jäkikohta esimerkiksi, varsinkin se sama kun menee, niin se on aika tiukka. Älä hyppää. Sanoisin, suurin osa, niinku, varsinkin blind streamia, mitä tästä nähnyt, niin, tai no, oikeastaan ainoastaan blind streamia, mitä tästä on nähnyt, niin nimenomaan tää kenttä, missä jengistä jumittaa. Et muuten menee, tässä on muutama semmonen, meni ihan pirun myöhä tosta.
Tuossa muutama semmonen jumikohta koko pelissä. Kalakentässä, tai siinä vesikentässä yksi kohta. Yksi jippo. Missä saattaa jumittaa ja... Ehkä siinä talokentässä saattaa jäädä joku avain... Niinku... Saattaa missata, mut nekin on semmosia, että ei oo pahoja. Mut tää on niinku semmonen, mikä vähän ramppaa sen vaikeusasteen korkeammalle. Tää on semmonen, edes kun joutuisi just sinne ekan kenttään, vaikka se ekan kenttä on ihan helppo, mutta... Kuitenkin siinä on se pikku ekstra askel vielä ennen sitä, että pääsee takaisin tänne koettamaan, niin... Niin monelle tää on vähän vittumainen, joo. Junakenttäkin on väistelyn puolessa vähän ahtaa, mutta ei liian. Joo, siis joo, junakenttä on semmonen, niin kaikki muistaa. Kaikki muistaa pahana kenttää, jotka on tämän lapsena pelannut, niin... Se on se, mikä tulee aina ekana, että ai vitsi se junakenttä. Se on vähän niinku tämän pelin, niinku Lion King, se on se hemmetin ostrich-kenttä, niin tää junakenttä on vähän niinku tämän pelin ostrich-kenttä. Kaikki muistaa sen vaikeena. Ja itekin muistan just, että siinä oli, se oli tosi kuumottava, mutta... Mä puhuin sitä aikaisemmin, kun pelattiin siinä, niin pienenä se oli sen takia kuumottavaa, koska siinä on piikkikohtauksia, missä pitää pysyä matalana. Ja se kun pienenä oli semmosia vähän ylikuluneen ohjaimia, niin se alaspäin nappi ei ollut ihan aina luotettava. Yritti pitää kaikin voimin sitä alhaalla, että se pysyy alhaalla. Sitten se saattoikin lipsahtaa ja se nousi seisomaan. Et siinä oli... Se oli se jännittävin asia siinä silloin aikoina. Nykyään kun tämmönen putsattu hyvä ohjaa, niin siinä on mitään pahaa, mutta... Kyllä se silloin oli. Kuumottavia se ikinä. Mä en ottanut tätä. Tässä on kans kuumottava tää... Tän hiiren vieren ländääminen. Just sain pelkää, että se lähtee liikkeelle just väärän aikaa ja... Tönttäsee alas tuot. Uusi haaste, mistä me pelataan tää... Tää ensin niinku loppuun, katsotaan sit mikä haaste olis tarjolla. Pelaa Little Nemoa. Se voisi tehdä äkkiä, mutta en usko, että on. Voitaa viimeinen bossi pelkällä hiirellä, ai jaa. Kappas vaan. Let's go. Nyt vaan supervarovasti. Ei ahneita niinku viimeksi. Niinku nyt meinasi heti aloittaa se.
Vittu. Tos mä voin pitää tää aikaisemmin. Mä ahnailin siinä hetken. Kun ei sais, ei sais. Ja nyt taas iso moka jäädä tohon noin. Mä en usko mennä vasemmalla, kun se laseri tulos sinne ja se kupla. Mä ajattelin, että se olisi eron mua kans sinne. Joo, tää menee paljon huonommin kuin äsken. Silloin saatiin vaikka kuinka paljon hittiä, niin ilman... Että ite otti osumaan. Ei vaan, nyt mennään vaan loppu supervarovaisesti. Mun mielestä ottaa taas pianoa, ja... Antaa toisen soittaa. Piano on kiva soiti. Vittu, nyt menee kyllä tosi huonosti. Turhaa tultiin tänne. Oi, toi tulee alhaalta toi lima... Ei, come on. Mä yritän... Täytyy mennä varovasti, ettei kaatusi kallis lasti, jep. Oh, se tuli kustuja, en mä jaksa tätä huitomisjuttua alkaa yrittää, niin tapetaan toi normisti ja katsotaan sit se haaste. Mutta kun korviin sattuu, pistä kuulokkeet. Ei sitä opi kuin harjoittelemaan sitä soittamista. Kyllä joskus menee verota. Joku päivä. Se on vaan, kun se on pelkästään yksi chanssi vaan. Toki save state on aina vaan, jos pelaa semulaattori, mutta en mä halua. Mä haluan pelaa sitten ihan legit, jos se ikin tapahtuu. Hups, mehän kuollaan kotis, me ei pelata oikeesti. Pari hittiä enää kyllä tohonkin. Voi, ja nyt on vähän ikävästi toi kupla. Oh. Niinku nytkin. En uskallu hyppää, kun se kupla tuli. Ja sitten laseri tuli. No joo. Uusiks vaan. Mut joo, siis jos silloin kun yrittää vaikka täällä pelkällä mailallakin huitotta, niin tommoset kohdat on yleensä mikä kusee se. Saattaa mennä hyvin pitkään aikaa, mutta sitten tulee... No 3 kertaa tulee tommonen kohtaa sitten. Kupla on toissuunnassa, laseri tulee toista, niin... Eihän tää normisti siis ole mikään ongelma, mutta just siinä. Se on niin pitkä. Pelaa sillä tyylillä, niin... Niin, jossain vaiheessa tulee väkisinkin semmosia kohtia. Sama rotankaan. Ihanne, jos sen saa just niinku... Tosin silloinkin yritetään huitamalla voittaa, niin toikin edestakas meidän, niin silloinkin se on ongelma. Nyt se on hyvä, kun pystyy olemaan tässä turvallisessa koko ajan. Mut sit kun pitäis päästä lähelle huitomaan, niin ei onnistu. Se on aina tie, vaikka se menis mihin suuntaan vaan, niin... Aha, katos mennä nyökkiin. Niin se on aina tie. Joo, katos se haaste, nyt ei mennä tarvi uudestaan katsoa loppukreditseen. Katotaas. Kesäkisat. Google Sheets. Haasteet. Smash Bros.
Polukone ja pataan. Unlokkaan Luigi, unlokkaan Ness. Läpäisi Board Platforms, bonus 2, 8 haamalla. Läpäisi 1P Game, veriharjalla, kardinisäräisyyksellä, kontinuus sallittu. Tää jopa menis aika iisisti. Emme kun nyt sitä jaksaa. On kuitenkin tehty ennenkin niin kuin tuttu peli ja kaikkea, niin... Toki siitäkin on vuosia aikaa. Mut menis kyl. Totta kai me katsotaan pususkene. Simut kiinni pojat. Voitsi. Tää voisiko tehdä joku päivä niinku kertauksena. Huomenna mä en tosiaan en kerkeä pelaamaan. Mut. Tää on semmonen hassu, mikä on ihan kiva tehdä näin niinku muuta. Koska Smash Bros. On kiva peli. Näin päin pois. No tosiaan täällä on unlokka Luigi, unlokka Ness, läpäisi Board Platforms. No mä taisin sanoikin äsken jo. Läpäisi yksi Play Game Very Hardilla kahden lisäriasetuksella ja Continue on sallittu. Niin. Ei oo siellä. Varinkin tossa... Ekan Smash Bros. Very Hard, niin... Niin, sitä pystyy niin manipuloimaan. Toki en mä tiedä, osaanko mä enää niitä juttuja. Mut niinku sen pystyy, suurimman osan niistä fightista pystyy tappamaan pasifistina. Se AI vaan houkuttelee johonkin kolon vierelle, ne usein tappaa itseensä. Mut joo. Ehkä, katsotaan ehkä ensi viikolla, jos tehdään tota. Montahan siitä se on jäljellä. Nyt on 26, 28. No lasketaan toi Smash Bros. Kävel 1, 2, 3. Hetkinen. 1, 2, 3. 4 ja 5 haastoista tiedossa vielä. Mukaan lukee Smash Bros. Siis. Et onhan näitä vielä. Ja haastat loppuu just kun mulla alkaa loma. Voi vitsi. Hetkinen, aah, mä missin pusun, kun mä selailin näitä juttuja. Voi hei, pitää pelaa peli uudestaan. Sen kerran, kun saa pusun, niin ees kato siihen suuntaan. Perhana. No, ehkä mä menen nukkumaan ja toivon, että muakin tullaan, joku tulee muakin pusaille unissa, ei ku, mitä. Okei, lopetetaan tää touhu, mennään kattelee hyviä striimejä. Kiitoksia itsellenne. Oho. Tää oli kyllä kiva pala. Pitkästä aikaa. Tosiaan jos en ihan väärin muista, niin viime joulukuussa viimeksi jouluhaastattelu talvimittelössä. Et oli tässä pikku tauko kuitenkin Littlenne musta. Peli ainakin meneillään. En ole tullut käydä ennen, että täytyy käydä tsekkaamassa itselle uusi jävä. Mutta upea peli ainakin siellä on menossa. Hei, nyt! Mä oon taas höpöttelen, niin tältä loppuun sun paha tapa. Hei, hyvää yötä, moro. Nähdään ehkä sunnuntaina, todennäköisesti vasta maanantaina, ellei jopa tiistaina vasta. Veikkaan, että maanantaina. Jos jaksaa, niin ehkä Mario pari sunnuntaina, mutta... Iso ehkä, todennäköisesti ei. Hei.